Keskellä kauneinta valkeinta joulukuuta on aika ruveta miettimään ensi kesää ja kesätöitä. Tässä lähetyksessä otetaan selvää, minkälaisia kesätyömahdollisuuksia Billerydillä on tarjota Pietarsaaressa. Mitä palautetta te olette saaneet kesätyöntekijöiltänne? Me joka vuosi me kysytään meidän kesätyöntekijöiltä lopuksi. Tehdään sellainen yleinen kysely, että mitä he ovat pitäneet, ja ollaan saatu 100% positiivista palautetta. Erityisen hyvää palautetta on tullut siitä, että saadaan nimenomaan tehdä töitä, pääsee oikeisiin töihin. Millaista monipuolista työtä kesätyöntekijät voivat odottaa? Pituusleikkuri on aika yleinen kesätyöpaikka, yleinen aloituspaikka nimenomaan. Sitten meillä on uudelleen rullauskoneja, on logistiikkasuunnittelua, tuotannon suunnittelua, viestintää, hyvin erityyppisiä töitä. Kyllä se huomasi, että kun tänne tuli töihin viime kesänä, että täällä huomioidaan kesätyöntekijöitä tosi hyvin. Ei täällä tunnu edes, että sä olisit kesätöissä, että täällä otetaan ihan samalla tavalla kaikki kesätyöntekijät huomioon kuin ihan vakituisetkin työntekijät. Annetaan mahdollisuuksia sen mukaan, että jos kiinnostusta riittää, niin opetetaan enemmän. Ja se, mistä mä tykkään täällä, niin aina kun kysyy apua, niin sitä saa. Ja hyvin tsemppaava työyhteisö täällä kyllä on. En mä olisi tänne tullut takaisin, jos tälleen mukavaa olisi. Viihyn kyllä tosi hyvin.